Tervehdys! Maailmassa on paljon kummallisia asioita ja yksi niistä on se, että miten kummassa lomaileva eduskunta kykeni pysäyttämään hallituksen liikkumisrajoitusesityksen perustuslain vastaisena. Nimittäin juuri kun puoli kansaa oli saatu kiihdytettyä raivoon siitä syystä, että kansanedustajat lähtivät muka lomille, niin valiokunnat jatkoivatkin työtään ja perustuslakivaliokunta päätyi sitten tälle kannalle. Olisiko nyt vihdoin todistettu se, että sitä oikeaa työtä ei tehdäkään poseeraamalla täysistunnossa, vaan nimenomaan siellä valiokunnissa. Mutta mikä olikaan tarinan opetus? No se oli ehkä se, että jos haluaa kieltää kotipileet, kannattaa säätää laki, jossa kielletään kotipileet, eikä esimerkiksi lakia, jossa kielletään kaikki muu, ja sitten kerrotaan, mitä erikseen on sallittu. Mutta onhan tämä nyt merkillistä viikarointia, etten sanoisi yliviikarointia, ja panee kysymään, että mikä ihmeen pöysti meillä on oikein oikeuskanslerina. Mutta rokotusjärjestys sentään etenee, kuten oikein onkin, sillä kun Lappi sai rinnepaaret Kittilää lukuun ottamatta auki, on tietysti kohtuullista, että Helsinki saa rokotteet. Ja nythän Helsingissä jo rokotetaan ihan terveitäkin 65-69-vuotiaita. Ylen tuorein puoluekannatusgallupi panee kuntavaalien asetelmat jännittävään muotoon, sillä perussuomalaiset 19, kokoomus 18,8 ja SDP 18,0 lupailee jännittäviä vaaleja. Yhdessä asiassa toistan kuitenkin itseäni. Eri mielipidekyselyiden mittaileminen tai vertaileminen on nyt kovin vaikeaa, kun Yle ja Hesari kysyvät eri asioita, kun Yle kysyy kuntavaalikannatuksesta ja Hesarin kysymys on puolestaan ainakin tähän saakka ollut se, että ketä äänestäisitte, jos eduskuntavaalit olisivat nyt. Mutta näillä mennään, siis ainakin Ylen graafien mukaan. Pientä koronaväsymystä taitaa olla jo puoluekannatuksissakin ilmassa. Ja jos nyt kuitenkin koronasta tai kellojen siirtelystä haluaa jotain hyvää löytää, niin yksi hyvä juttu on ainakin se, että jet lag, joka tulee kellonsiirron myötä, niin helpottaa kummasti kaukokaipuuseen. Tulee ainakin tuttu tunne. Huhtikuun ensimmäisen päivän uutisia. Helsinki vaatii Vantaata muuttamaan nimensä takaisin Helsingin maalaiskunnaksi. Syynä on se, että Helsingin herrat ovat havainneet, ettei kaupungissa ole enää ollenkaan lentokenttää. Ja nopein tapa lentokentän järjestämiseksi Helsinkiin on tietysti se, että Vantaa muuttaa nimensä. Vantaan kaupunginvaltuusto kokoontuu jo tänä iltana ylimääräiseen istuntoon käsittelemään asiaa. Tarjolla on silliherkkuja ja makuvettä, josta tulikin mieleen, että mitä eroa on Helsingillä ja Pyhtäällä. No tietysti se, että Pyhtäällä on lentokenttä. Niin, ja sitten se uutiskertaus, tai oikeastaan uutispommi lopuksi. Olkiluoto 3 on valmis. Pysykää turvassa ja hyvää pääsiäistä.